10. 10. Jučer, danas, sutra. Eilen, tänään, huomenna. Jučer je bila subota. Eilen oli lauantai. Jučer sam bila u kinu. Eilen olin elokuvateatterissa. Film je bio interessantan. Elokuva oli kiinnostava. Danas je nedjelja. Tänään on sunnuntai. Danas ne radim. Tänään en työskentele. Ostajem doma. Minä jään kotiin. Sutra je ponedjeljak. Huomenna on maanantai. Sutra ponovno radim. Huomenna minä taas työskentelen. Ja radim u uredu. Olen toimistossa töissä. Tko je to? Kuka hän on? To je Peter. Hän on Peter. Peter je student. Peter on opiskelija. Tko je to? Kuka hän on? To je Marta. Hän on Marta. Marta je tajnica. Marta on sihteeri. Peter i Marta su prijatelji. Peter ja Marta ovat ystäviä. Peter je Martin prijatelj. Peter on Martan ystävä. Marta je Peterova prijateljica. Marta on Peterin ystävä.